Yeah, totuus etsivä täällä. Robottikirurgi operaatio päällä. Leikkaus ensimmäinen, takaus, tulkkaus, operaatiojohto. Signaali vastaan otto, potilas paloitetaan. Leikkaus aloitetaan, suoritetaan. Prosessi yksi kuittaa, puistattaa, apulainen poistuu, menneisyys toistuu, virhe, katalogia, signaali, analogia, löytyy tulppa, omainen kurkkaa, steriloituen nurkkaan, teräshampaat, jauhaa purkkaa, diagnoosit turhaa. Sisäelimet purkaa, kääntää sitten ympäri tarkastaa, mönjää, mustaa kuonaa, huokaa, anestesia, puutos, tiloissa annos kaksi, etsintä suunnistus, ohjelmisto, suoritus seuraava rasti. Mikä on potilaan kasti? Verovelvollisuus maksanut. 13 tonnia hallittu. Mielialan kohotus, operaatio. Elämän tapa muutos, kehoitus. Veitsen teroitus. Kuumentaa. Ruokaa. Aalto-yliopisto. Rangan suoristus, hoito, vastuun puolitus, ylikuormitus, suositus, valitus, suljetaan, ompelukoneistoon, 3 kelaa, nauhaa siimaa, siksakki, viimeinen rasti, helppo nakki, kaatunut kriittinen makki, järjestelmä buuttaa, ihmiskirurgi paikalle ovesta tuuppaa, viimeistelee, nostaa palkkoineen, seiniin piirtyneiden varjoineen, peltikattoineen, urotekoineen, pudonneisiin kuumeisiin, sekaantuneisiin huumeisiin, pudotuksiin, tiputuksiin, seuraavaan kertaan etsimisiin.